Poke, porre, jynkky, jynkytys, tumputus, kikkelivideot. Tässä videossa käsittelen pornoa ilmiönä, miksi se hidastaa miehiä, kuka sitä hyötyy ja mitä se tekee hermostollesi. Miesten seksuaalinen kiihottuminen on hyvin visuaalipainotteista. Naisilla se on enemmän tunteellista. Siksi miehet katsovat tissejä ja naiset lukevat fantasialla naamioituja seksikertomuksia, joissa ihmissusi raiskaa keijuja. Porno on superstimuloiva. Tussun himo on koodattu meihin miehiin niin syvästi, ettei yksikään nainen voi koskaan ymmärtää sitä. Tervettä miestä panettaa jatkuvasti. Mutta tarkoittaako se, että sinun pitää ruokkia hanhia aina kun saat impulssin? Ei. Palataan luolamiesaikaan. Kaikki miehet eivät pääse pukille, vain hierarkian huipulla olevat. Jos halusit pillua, sinun piti nostaa statustasi, metsästää, johtaa, voittaa taisteluita. Piti olla hyvä jossain. Tussu motivoi miehiä niin paljon, että kokonaisia heimoja teurastettiin. Nykyään taas 10-vuotias näkee päivässä enemmän alastomia kauniita naisia kuin menestyneimmät alfaurokset koko elämänsä aikana 100 vuotta sitten. Minäkin aloin runkkaamaan ennen kuin edes mälli lensi. Seksuaalista materiaalia saa käsinsä ilman minkäänlaista vaivan näköä. Mutta mitä tapahtuu sen jälkeen, kun mälli lentää? Väsyttää, vetämätön olo, prolaktiini nousee, dopamiini laskee. Keho tulkitsee, elämän tehtävä suoritettu, voit levätä. Se voima, mikä ennen sai miehet teurastamaan heimoja ja rakentamaan yhteiskuntia, menee nykyään alas vessanpöntöstä paperimytyn kerran. Ehkä porno on tarkoituksella niin helposti saatavilla. Ehkä jotkut haluavat, että miehet ovat vetämättömiä. Runkkaavat kotona sen sijaan, että lisääntyisivät ja rakentaisivat jotain. Ja sitten kuulee väitteitä. Miesten eturauhas syövä riski pienenee, jos laukeaa yli 21 kertaa kuussa. Voi olla. Tai sitten terveillä ihmisillä on muutenkin paremmat elämäntavat ja korkeampi lipido, mikä selittää korrelaation. Minä en usko, että kotona guunaaminen pienentää yhtään minkään sairauden riskiä. Toki minä en ole lääkäri. Miehet eivät enää lähesty naisia. Osittain feminismin takia, osittain pornon takia. Miksi riskeerata mahdollinen hylkäys ja nolaantuminen, kun näkee niitä persereikiä kotonakin? Vetääkö pornovertoja oikealle läheisyydelle ja bylsimiselle? Ei, mutta se tuntuu riittävän isolle osalle miehistä. Esi-isäsi ovat taistelleet ja rakentaneet itseään, jonka tuloksena sinä olet olemassa. Siinä istut koneellasi housut kintuissa, kovettuneiden paperien ympäröimänä, runkaten kikkelityttöjen mällien piereskelyvideoille, etkä ole koskaan sanonut sanakaan vastakkaisen sukupuolen edustajalle. Esi-isäsi ovat varmasti ylpeitä. Yläasteella kaverini, sanotaan häntä vaikka Rikuksi, sai meistä ensimmäisenä pesä. Kysyin, no, oliko se samanlaista kuin pornossa? Se oli just samanlaista kuin pornossa. Vitun Riku. Ala-asteella taas terveydenhoitaja piti meille tunnin, kuinka epärealistista porno on. Se oli mahtavaa. 0,5 metrin meisselit ja 10 litran maitotonkat jäävät tunnilta mieleen. Pippeli on oikean kokoinen, kunhan sillä pystyy pissaamaan. Luokan häirikkö repeää ja räät leviää naamalle. Mutta totta se on. Pornossa ei näytetä kullille pahtamisia tai epäonnistuneita penetroitumisyrityksiä, eikä paskalla sotkemista analiseksin aikana. Tai sitä, kun imeskelit naisen polvea pimeässä, luulen sitä tussuksi. Nämä kaikki ovat perusjuttuja, jotka leikataan pois tai korjataan erektiolääkkeellä ja penispumpuilla. Parin minuutin kohtauksen kuvaamiseen käytetään tuntikausia, ja silti luulet olevasi omituinen, kun et itse onnistut täydellisesti. Kun katsot pornoa, opetat hermostoasi kiihottumaan siitä, että muut harrastavat seksiä. Treenaat itseäsi kukoldiksi. Suomalaisittain Aisan kannattajaksi. Pornon suurkuluttajat hyväksyvät, suorastaan nauttivat siitä, että heidän naisella on läheisiä miespuolisia ystäviä. Mutta ei se mitään. Muut miehet pitävät kyllä hyvää huolta naisestasi. Pornon säännölliset kuluttajat fantasioivat pornopätkistä seksin aikana. Tämä on taattu tapa saada paskaa seksiä. Kuten Robert Glover sanoi, fantasioiminen pornosta seksin aikana on sama kuin fantasioisi Big Macistä gourmet-aterian aikana. Jos fantasioit toisesta naisesta seksin aikana, naisesi fantasioi toisesta miehestä. Pidä mielessä. Muistan, kun aloin pilluhommin 15-vuotiaana. Hädin tuskin tunsin tyttöystävääni. Halusin seksiä, en siksi, että olisin ollut kiihottunut ja halunnut jakaa intiimin hetken hänen kanssaan, vaan että voin sanoa kavereilleni panneeni häntä. Tuossa vaiheessa elämäni olin katsonut jo vuosia pornoa. Arvaat varmaan mitä tapahtui. Järkyttävät suorituspaineet ja epävarmuus vetivät veren kauas kullista. Siksi annan neuvon, joka menee vastoin kaikkia internetin sigmakurujen ohjeita. Mies, odota kunnes olet valmis. Tutustu naiseen, jos se vaatii sen. Etene rauhassa. Sinun ei tarvitse panna häntä jokaisen reikään 30 eri asennossa heti ensimmäisellä tapaamiskerralla. No entä pornon suhteen? Älä enää koskaan katso, kun toinen mies nussii naista, jota sinä haluat. Vaihda progressiivisesti vähemmän intensiivisempään pornoon ja lopulta lopeta se kokonaan. Myös bikinimalli persseen heiluttajat Instagram-feedissäsi ovat pehmoporno. Lopeta niiden seuraaminen. Dopamiinivideossani selitän vieroittumisen paremmin. Käy katsomassa.
Kuoletko, jos vedät kätösen silloin tällöin? Tuskin. Käytä ennemmin pilluhimoa motivaationa rakentaa itseäsi. Älä tuhlaa energiasi tumputtamiseen. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää videosta, kommentoi ja tilaa kanava. Jaa videon runkkarille. Ei mulla muuta. Minä kiitän. Palataan.